Suomeen mahtuu tunnetusti vain yksi puheenaihe kerralla. Alkuvuodesta tämä aihe on niin sanottu työttömien aktiivimalli. Pajatson tässä asiassa kuitenkin tyhjäsi Antti Rinne Aamulehden haastattelulla. Rinne kertoo Aamulehden haastattelussa seuraavasti. Olen saanut palautetta, jossa ihmiset ovat sanoneet, että hallituksen politiikka tuntuu siltä, että halutaan laittaa työttömät polvilleen ja antaa heille niskalaukaus. Olihan se vahvasti sanottu, mutta se oli työttömän kertoma. Tästä taivas repesi ja meteli alkoi. Ei tällaisille työttömien puheenvuorolle saa antaa puheenjohtaja Rinne tilaa. Pisimmälle asiassa meni Helsingin Sanomat. Helsingin Sanomat antoi oikein pääkirjoituksessa ohjeita Antti Rinteelle, miten asiaa olisi pitänyt käsitellä. Jos Rinne halusi viitata sisällissotaan, yleisluontoinen viittaus olisi voinut toimia paremmin, esimerkiksi näin. Monella kansalaisella ovat tulleet mieleen sisällissotaan johtaneet tapahtumat. Hetkinen, eihän Rinne ole sisällissodasta puhunut yhtään mitään. Eivät tietysti myöskään työttömät. Rinne kuitenkin antoi kasvot työttömien tuskalle, ja se oli hyvä asia. Viikon twiitti menee tällä kertaa Savoon. Toiminnanjohtaja Teuvo V. Riikonen kirjoittaa eräästä presidenttiehdokkaasta Yleisradion TV-tentin jälkeen. Paavo Väyrynen on kuin Saimaan norppa, uhanalainen, mutta aina nousee pinnalle. Vaatii erityissuojelua ja herättää sympatiaa. Nauttii valossa lekottelusta. Laittamattomasti sanottu.